Dyrgårdens IFN keskentäpelaaja Kasper Hämäläinen, mikä miehen tänne Turun urheiluhalliin lennätti? Kuulin, että täällä on juoksu menossa, niin tietenkin piti tulla katsomaan. Ja ei, vähän pientä treeniä tässä, kuitenkin loma nyt on alkanut ja viikon verran ollut tekemättä oikeastaan mitään, niin nyt aloin pikkuhiljaa sitten, ettei mene ihan veteläksi tämä homma. Niin, raskas Allsvenskan kausi takana. Mikä sun sopimustilanne Dyrgårdin kanssa? Se ilmeisesti jatkuu. Joo, se jatkuu vielä yhden vuoden. Et oli taas aika raskas vuosi. Et tässä on nyt 2-3 semmoista kohtuullisen vaikeaa ja raskasta kautta ollut. Et me ollaan taisteltu aika ihan viimeisen saakka niin kuin meidän tosta sarjapaikasta. Niin fyysisesti ja mentaalisesti aika raskaita ollut kyllä tosiaan. Sä lähit Tepsistä tuonne Ruotsin puolelle niin 2009 jälkeen tuossa joukkueessa. Tepsi jengi tuossa taustalla hölkätteli, niin siellä on tuttuja kavereita kuitenkin edelleenkin. On. Tässä näin mä kävin moristas niitä vähän ja kiva nähdä, ettei niitä kuitenkaan liian usein. Et nyt tässä loma-aikana koittaa niin paljon kuin pystyy vaan katselemaan näitä vanhoja kavereja. Ehkä muutamassa treenissäkin käydessä on nyt nähdä vielä. Kappe, sulta saadaan varmaan ihan hyvää taustatietoa, asiantuntijatietoa, sellaisen asian. TPS vahvistuu 2013 osalta, niin Wayne Brown tekee paluu Turun kaupunkiin. Te olitte keskikentällä aika tappava akseli silloin Rautiaisen Pasin aikaa. Kerro vähän Brownista yleensä niin kuin pelaajana hänen ominaisuuksista. No mä luulen, että kaikki tepsiläiset tietää kuitenkin kummonen Brown on ja kuinka paljon hän tuo tuohon joukkueeseen lisää kuitenkin. Et kova, tosi kova nimi kyllä, että Tepsi saa ihan huikean vahvistuksen. En tiedä, miten hän on nyt sitten, missä hän on pelannut, onko hän saanut peliaikaa sun muuta. Et voi olla, että vähän aikaa kestää, että tulee takaisin vauhtiin, mutta mä luulen, että hän on aika mielissään, että hän viihtyisi täällä ja tulee varmaan ihan iloisella mielillä tänne, niin kuin Tepsikin ottaa varmaan vastaan aika iloisin mielillä. Tosi, tosi hieno juttu kyllä Tepsille. Kappe, ennen kuin mä päästäisi tuonne hölkättelemään näiden muiden mukaan, niin tämä legendaarinen pelipaikkakysymys. Mä oon kysynyt sulta muutaman vuosi sitten aikaisemminkin. Sä pelasit kauden 2009 Tepsis keskentä pohjalla. Maajoukkoissa oot vetänyt hyökkäjänäkin hyökkäyksen laidalla, keskentä laidalla. Mistä se Kasper Hämäläisen kaikkein mielisin pelipaikka oikeasti löytyy? No se on niin paljon vaihdellut, että nyt mullakin on mennyt oikeastaan, että en ole ihan sata varmaa, että mikä olisi se. Että välillä se vähän riippuu kans, että mä olin varmaan viidelle eri paikalla pelailin sun muuta, että siihenkin alkaa tottumaan sen, mutta tiedät, nyt on melkein kaikki käyty läpi, että maalivahti puuttuu vielä. Mutta kai se siinä keskikentällä jossain sitten on, että en osaa oikein sanoa, että mikä tietty, mutta keskikentällä kuitenkin. No karsintaottelussa Georgia vastaan se hyökkäänkin rooli tuntuu omaistumaan. Joo, se oli Miksu kuitenkin hänen kanssa ollut ennenkin pelattu vuosi, niin jotenkin tietää mitä Miksu haluaa ja mä pyrin tekemään sitä niin kuin pystyn. Kiitoksia, Kappi. Oli mukava pitkästä aikaa jutustella ja ei muuta kuin lenkkeilemään. Nyt vai? Selväkin.